Naapurilta se muutti Espanjaan, niin lahjoituksena herätyskello ja 2 kappaletta tämmönen kulho. Kahvipurkki käy siihen eloveenakin tietenkin. Suolapurkki, pippuripurkki, lusikka, talousvaaka. Joulu on tulossa. Mahtuu tässä, mulla käsitään, kädetään Tavaraa täältä löytyy. Myynnissä on paljon. Alumiiniboksi. Pikku nalle. Tällaiset kanssa. Pari kirjaa. Niin joo, ja eilen mä toin tänne pari paitaa. Tästä lähtee eurolla ja 5 pikkutakkia tai paitaa. L koko XL.